On varmaan joku 7-2 tai kohta. No, siinä on ihan ehto pemarin kone. Siellä ei sen takaisin. Aika söötti turpa. Todella siisti näköistä työ. On siellä jotain ollut sielläkin, tuolla vähän kostaa koneperässä. Harvemmin näistä kemoituja ja semmoinen Nej, det är väl inte så sprätt ut i. Det var inte dumt. Sehän näyttää siltä, että siinä on paineen tuottaminen. Refleksi. Ideahan näissä on se, että näiden pitää ajaa aina nämä siirtymät. Itse kun katson ton lenkin, mitä meillä tulee ajoa, kun ajetaan lähdettiin Tukholmasta liikkeelle ja Mantarkkiin. Ja sitten tiedetään, että reissuja takaisin Tukholmasta niin 1300. Elikkä siitä vaan ilman kuulosuojaaminen antaa soittaa. Siinä on seuraava. En tiedä, tää on vähän mielipide vaan, mutta vähän ujo kokonaan toi ilmaputsari. Veikkaan, että aika paljon imasee ilmaa. Näyttää siltä, että se on vähän ujo. Voin olla väärässä, viisaammat korjatkaa. Hoppsaa. Siellä on rauha. Jag vet inte målet, det är som bara vansinnigt. Jag har pengarna i världen. Det ska bara funka. Siisti. Jo, nej, jag vill bara, jag tycker det är bra. Sieltä se Jag tänkte att jag ska kiva maa. det är något bra. Vähän niinku 70-80-luvun tyyli leikki. En tiedä miten näkyy videolla. Aika jees. Joo, siellä on kutsuneet paikkoja teet käytössä. Tää itse asiassa aika sellaista. Tavallaan sleeperi. On oikeastaan aika makeassa kuusissa. Hyvin rakennettu. Otin sen tykkääni mustankin. Siellä olisi taas sitä taas on varmaan mahtunut, mutta ensimmäisen kerran kone tekee haamasta. Ei mitään. Supra. Nej, det är pumpen. Det är huvudpumpen. Sen har jag ju en på sitter likadant till de två andra som kör reserv eller under laddtryck. 60 ampere ändå blåste han. Men vi fick somna bort precis samtidigt. Pemari. Supra. Pamari. Jaha. Eikä huomannut. Kai tääkin vissiin ajaa. Monta.
pyöräyttää, niin tästä videolle tulee kuvia. No, tää jatketaan. Tääkin on vähän niinku slipperityyliin se takaspoileri saattaa ehkä vähän erottaa muista. Veasko. Kaikesta lähtee kuitenkin näytti. Aika vähän kiinnostaa. Loitsa. Heitä president on Brown. 71. Nej, det var en Everton jag köpte. Den satt en gammal 400-motor som jag inte ville ha här. Men det stod en likadan sån här, en tvåa som var ett stort original. Min dumme jävel så köpte jag inte den, jag hade inga pengar. Men det var, den var mer än färdig. Katurenkaalla on varmaan siirtynyt ajaa. Sehän on ihan ajokelpoinen.